Joo, ehkä terve vaan, Haveru Jani, toimin aseman lapsilla Valkers-talolla nuorisotyöntekijänä ja sitten 3T-hankkeessa projektityöntekijänä, jotka teen niin kuin puolitettu molempiin osa-alueisiin työaikaa. Haluatko avata 3T-hanketta? Joo, eli siis 3T-hanke on tämmöinen, missä niin kuin 16-29-vuotiaita pääkaupunkiseudulla asuvia nuoria aikuisia autetaan työttömyyden tai opintoihin liittyvissä asioissa yhdessä asiakkaan, kun se on niin yksilötyötä, että yhdessä asiakkaan kanssa mietitään eri vaihtoehtoja, mikä on mielekästä tekemistä ja miten sitä niin kuin lähdetään poluttaa sitä etenemistä, että löydetään niitä sopivia niin kuin mielekkäitä asioita, mitä kautta päästään sitten niin kuin takaisin ikään kuin opiskeluihin tai työelämään, että saadaan kartoitettua sitä työkokemusta ja sitä kautta niin kuin eteenpäin. Et ne asiat voi liittyy myös niin kuin joidenkin kohdalla pelkästään niin kuin asumiseen, että etsitään asunto, jotta päästään niin kuin elämän syrjästä kiinni ja sitä kautta taas sitten etsitään opintoja tai töitä. Niin aika tämmöistä laajaa niin kuin tukitoimenpidettä. No tuossa 7 viikkoa sitten, kun siirryttiin poikkeusoloihin, niin miten sun tai teidän toiminta on nyt tämän 7 viikon aikana? Mitä te olette tehneet? No siis tosiaan poikkeustila aiheutti sen, että jouduttiin niinku miettimään uudestaan, koska ei pystytty niinku kohtaamaan niitä asiakkaita, niin nuoria kuin nuoria aikuisia, niin ei pystytty kohtaamaan niinku tuolla paikan päällä face to face, niin jouduttiin miettimään uusia keinoja, että miten sitä tehdä. Ja tietysti niin kuin ihan yhtä lailla kuin kauttaaltaan kaikilla muillakin on tietysti verkkoon siirtyminen. Ja se oli semmoinen aika iso ponnistus, että meillä ei varsinaisesti ollut niin kuin verkkotyötä ja verkossa tapahtuvaa kohtaamista aikaisemmin. Niin se vaati niin kuin aika ison ponnistuksen, että me saatiin niin kuin käynnistettyä se, saati sitten se, että me saatiin ne nuoret siellä kiinni, koska se, että meillä ei ollut sitä taustaa siellä, niin se oli myös oma haasteensa sitten, että saadaan ne nuoret, tai että me löydetään ne nuoret siellä verkossa, koska ne ei ollut valmiina siellä. Missä ympäristöissä te olette nyt kohdannut nuoria? No me ollaan tietysti niin kun yritetty hyödyntää olemassa olevia somekanavia, kuten Instagram ja Facebook, mutta sitten sen rinnalle on yhtenä isona on Discord otettu käyttöön ja nyt sitten ehkä uusimpana, ei niin ikään ehkä kohtaamisalustana, mutta niin kun tiedonvälityksenä on sitten aktivoitu YouTubea vielä siihen. Että nämä on niinku ne pääasialliset kanavat, mitkä tällä hetkellä on niin kohtaamisessa kuin tiedon välityksessä ja tämmöisessä, että saadaan sitä informaatiota myös ulos. Mitä te olette näissä ympäristöissä tehnyt? Minkälaista toimintaa tai olemista? No tietysti siis niinku Instagrami on sillain niinku, se on aika kätevä. Sitä on nopea käyttää ja sitä pystytään käyttämään helposti myös niin kuin mobiililla. Niin me ollaan niin kuin otettu sieltä tietysti niin kuin ihan normaalisti tämmöistä niin kuin suunnitelmallista päivitystä, että sitä sisältöä päivitetään, mutta myös niin kuin tämmöisiä Insta-live-lähetyksiä ollaan lähdetty tekemään sinne. Ja sitä kautta tavallaan niin kuin esimerkiksi ollaan niin kuin vähän pohdittu tai sille jotenkin niin kuin yritetty rakentaa, että jos meillä piti olla ryhmätapaamisia, niin niistä on tavallaan lähdetty muodostaa semmoista avointa Insta-live-tapahtumaa, joka on niin kuin tietysti sille alkuperäiselle kohderyhmälle, mutta myös niin kuin kaikille muillekin, jotka sitä niin kuin haluavat. Ja Facebookissa ikään myös tämmöistä live-lähetystä niin kuin viikoittain. Ja siellä esimerkiksi toimii tämmöinen Mutsifriendit-lähetys, joka antaa hengähdystauon vanhemmille siitä, niin kuin, että mitä kaikkea ne niin kuin
kohtaa tässä etämaailmassa, kun on lapset siinä rinnalla ja joutuu sitä niin kuin tuskaa koronan takia niin kuin viemään ja työt pitää tehdä ja kaikki mitä siihen niin kuin liittyy, niin siihen niin kuin osa-alueeseen tuotu sitä sisältöä. Sitten on Discordissa, meillä on maanantai-perjantai, joka päivä 3 tuntia kanava auki, jossa siis ihan perus chatin välityksellä kohtaamista. Sitten on jotain niin kuin pelitoimintaa, hyvin pientä vielä, mutta pelitoimintaa sekä sitten niin kuin tietysti hyödynnetty äänikanavia ja tämän tyyppisiä, mitä niin kuin Discordin alustalla pystyy tekemään. Nämä, sitten tietysti YouTube nyt sitten aktivoitu myös sillä, että niin kuin erilaista sisältöä tuotetaan sinne. Okay. Nämä ovat niin kuin sellaiset pääasialliset toiminnot, mitkä niin kuin nyt poikkeusaikana on toiminut. Miten mikä sun kokemus on, että olette sitten kohdannut näistä teidän ympäristöissä niitä nuoria, jotka on Valkkerstalolla tai bussitoiminnassa tai muuten jo tuttuja vai onko tullut uusia nuoria vai miten se jakautuu? No siis kyllä mä jotenkin koen, että on ollut myös hankala niin kun saada niitä tuttuja nuoria. Muutamia, siis kyllä niitä aina tulee. Aina on semmoisia nuoria, jotka sinne tulee mukana, mutta se on ollut oma haasteensa niin kun saada niitä niin kun jossain Discordissa esimerkiksi. Se alusta on jo itsessään niin kun sen tyyppinen, että se ei ole matalan kynnyksen niin kuin paikka, että se joudut rekisteröityä sinne, niin se saattaa joillekin nuorille olla kynnys tulla. Ja se, että se on profiloitunut hyvin pitkälle myös niin kuin pelimaailman ympärille, eli jos ei nuorille pelimaailma ole tuttu, niin se voi olla iso kynnys tulla sinne. Niin tämmöiset niin kuin vaikeudet tavallaan tai haasteet tämmöisessä niin kuin nuorten löytämisessä ikään kuin, niin on myös oma niin kuin haasteensa siinä, että ja ylipäätänsäkin se on mä oon kokenut kyllä sen siinä mielessä niin kuin haasteelliseksi tavoittaa niitä, koska meillä ei myöskään ollut sitä siellä niin kuin taustalla. Me ei olla toimittu verkossa niin kuin kohtaavaa työtä, meillä on tehty kohtaavaa työtä verkossa, niin meillä ei ollut valmiina niitä alustoja, missä ne nuoret olisi meidän kanssa. Niin se on tuonut siihen niin kuin oman haasteensa ja vaikeuden. Toki ollaan kohdattu niin kuin tuttuja, niin kuin sanoin, että muutamia tuttuja, muutamia uusia on tullut. Ollaan tavallaan huomattu, että verkkomaailmassa pystytään hyödyntämään aika pitkälle tämmöistä niin kuin valtakunnallista yhteistyötä. Ja tämä on niin kuin nyt semmoinen, mikä on niin kuin noussut yhtenä asiana, että esimerkiksi Discordissa ollaan, meidän kanavalla on ollut muutama semmoinen nuori, joka on jossain muualla Suomessa ollut Valkkers-toiminnassa, niin se Valkkers-sanana on tuonut heidät sitten meidän kanavalle. Niin tämmöistä niin kuin valtakunnallista näkyvyyttä ja valtakunnallista yhteistyötä on, niin kuin ollaan pohdittu, että lähdetään vielä kehittämään lisää. Minkälaista palautetta teiltä on tullut nyt näiltä, jotka on käynyt teidän ympäristöissä? No, kyllä se pääosin on siis hyvää palautetta. Ja nyt varsinkin niin kuin poikkeustilan aikana, niin se pääasiallinen viesti, mitä nuoriltakin on tullut, että ihana, että te olette täällä, että pääsee juttelemaan. Että se on hirveän tarve nuorilla on päästä niin kuin puhumaan siitä niin kuin arjesta, niistä niin kuin koulunkäynnistä, mitä kotona. Ja kun ei ole sitä sosiaalista kanssakäymistä niin paljon nyt, että onhan siis nuorille se on niin kuin tätä päivää, että ne pitää niin kuin videopuheluilla tai säteillä yhteyttä, mutta että nyt se jotenkin niin kuin, siinä puuttuu myös ne turvalliset aikuiset, joiden kanssa pystyy puhumaan esimerkiksi nuorisotalolla, niin se tuo semmoisen tarpeen siihen myös, niin kuin, että selkeä viesti on ollut se, että kiva, että ootte täällä. Teillä oli vappuna tapahtuma, niin mistä te saitte idean ja miten tapahtuma sujuu? No,
me tosiaan siis vappuna oli tämmöinen live-lähetys, joka oli niin kuin itsessään jo oma haasteensa, että me ei oltu aikaisemmin tehty tällaisia. Ja lähdettiin siitä, että 3 tunnin lähetys jo itsessään on niin kuin oma haasteensa niin kuin pituuden takia. Ajatus lähti siitä, että me ruvettiin kovasti niin kuin miettimään sitä, että miten, koska tämmöisenä aikana pitää myös niin kuin se toiminta olla, tai jotenkin niin kuin miettiä sitä, että miten me saadaan niin kuin nuoret pysymään kotona nyt, että me ei haluta niitä sinne niin kuin vapunviettoa ulos. Ja tietysti niin kuin lähtökohtaisesti pitää olla mielekästä tekemistä niin kuin siellä verkossa, että on se sitten niin kuin lähetys minkä tyyppinen tahansa, mutta sitten me mietittiin myös sitä, että tämä voisi olla yksi syy joillekin jäädä kotiin, tavallaan nuorille tekosyy olla lähtemättä, niin että jää katsoa kotiin lähetystä. Jolloin se on helppo perustella jäädä kotiin. Se ajatus oli aika semmoinen niin kuin extempore, että sitä niin kuin ei oltu suunniteltu ollenkaan etukäteen, että se vaan niin kuin syntyi ja sitten sitä lähdettiin niin kuin viemään eteenpäin. Ja ihan aluksi meillä ei ollut siis käsitystä vielä, että mitä se tulee olemaan, että se niin kuin muodostui siinä niin kuin koko aika siinä rinnalla. Kyllähän meillä oli niin kuin selkeä visio siitä, että minkälaista sisältöä pitää olla ja tai mitä me halutaan siihen, niin kuin, että nuorille suunnattuu niin kuin viestiä, että haluttiin julkkiksia, jotka lähettää terveisiä nuorille, niin kuin jaksamisterveisiä ja tämmöisiä, että se oli, tapahtuma oli itsessään onnistunut, vaikka niin kuin tämän tyyppisessä tapahtumassa aina siihen liittyy paljon myös niin kuin tekniikkaa. Ja tekniikka nyt oli meillä, me haluttiin tehdä siitä myös tämmöinen niin kuin kotitekoinen, niin kuin, että se ei saanut olla liian kliininen niin kuin tuotettu ohjelma, vaan se piti olla nimenomaan niin kuin kotibileet, että me ollaan kotona. Me oltiin Valkkerstalolla, meillä oli siellä niin kuin webbikamerat ja tämmöiset niin kuin perustekniikka. Ja se myös, niin kuin, koska meillä ei ollut ammattitekniikkaa käytössä, niin se myös antoi siihen semmoisen kivan niin kuin kotosuuden, että tehdään niin kuin kotitekniikalla. Ja semmoiset omat vivahteet niin kuin siihen tunnelmaan. Ja muuta, että kyllä niin kuin tapahtuma oli tosi onnistunut. Meillä oli äärimmäisen hyvää niin kuin valtakunnallista yhteistyötä. Me tehtiin useamman kaupungin kanssa yhteistyötä. Meillä oli siellä videoyhteyksiä, otettiin illan aikana useampaan kaupunkiin ja katsottiin, että miten siellä vietetään vappua. Meillä oli poliisin kanssa yhteistyötä. Kouvolan poliisit oli videoyhteydellä, meillä oli lähetyksessä poliisit paikalla. Kouvolan nuorisopalvelut järjesti oman live-lähetyksensä, joiden kanssa tehtiin yhteistyötä. Siinä oli muutama tekninen ongelma, mutta kaikista selviydyttiin suhteellisen hyvin. Tämä oli iso haaste meille. Ja tämä oli iso onnistuminen myös meille ja kaiken kaikkiaan, niin me saatiin paljon näkyvyyttä ja se, että me ei oltaisi pystytty niin kuin yksin tähän, että meillä oli se valtakunnallisuus yhteistyö niin kuin valttina, että meillä oli useampi paikkakunta, jotka myös niin kuin mainosti ja toki siis kaikki tahot, jotka jakoi meidän mainoksia tai sitä tietoa, että meillä on tämmöinen, niin vaikutti siihen, että me saatiin niin kuin tosi monet toimijat mukaan siihen, että sitä jaettiin. Ja meillä tuolla oli niin kuin, Simossa oli, ne oli Discordissa jakanut screenille siihen meidän lähetyksen ja Discordissa kävivät chattia sitten siinä nuorten kanssa, että yhdessä katsovat sitä lähetystä ja kaikkea tämmöisiä, niin kuin, että siellä oli tosi niin kuin aktiivista myös se, niin kuin se katsominen. Että se oli tosi hyvä.